Morjesta. Mä yritin tänään kuvata maideita. Mutta se vähän feilasi. Tai no, mä sain kuvattuakin sen. Joo. Mut sit kun mä lähdin editoimaan sitä videota, niin mä sain sen editoituun. Sit kun mä yritin tallentaa sitä, että niin julkaista elokuvaa, niin eipäs enää halunnutkaan julkaista, koska mun editointiohjelma, hieno movie makeri, ihana, rakastan sitä niin paljon, not, niin tota, se sitten päätti olla julkaisematta sitä, tai tallentamatta sitä elokuvaa. Elikkä mä nyt teenkin sitten tämmösen ihan vaan nopeen lörpöttely ja anteeksi videon tästä. Ja katsoa, jos mä huomenna saan sitä aikaiseksi tehtyä sen videon, että tapeltuu sen videon sitten YouTubeen. Toivotaan niin. Mut tänään nyt tuli tämmönen nopea anteeksi pyyntö ja näin, et mut niin poispäin. Enkä mä jaksa tätä nopea editoa, mä jaksa tapella, koska mulla on tässä kavereita kylässä. Ja me vietellään tässä ihan vaan sunnuntai-iltaa ja tällaan ja pelaillaan. Tällä kertaa ei tosiaan muuta. Laittakaa tänne alas kommenttia jostain. Ihan mistä vaan. Mä en tiedä, mistä te laittaisitte sinne kommenttiin, mutta kuitenkin. Tällä kertaa ei tosiaan muuta. Me keskustellaan ja katsellaan seuraavalla videolla. Se on moro.